Huomenta, kulta. Ootko kuullut, että Kaleva muuttuu helmikuussa tabloid-kokoiseksi? Mitä? Ensin kiellettiin Routasydän, sitten siirrettiin Rotuaarin pallo ja nyt tämä. Mitä vielä? Mitä seuraavaksi? Naispäätoimittajako? Mutta eihän se sisältöön vaikuta. Kokeile vaikka. Kokeile vaikka. Kokeile ja kokeile. Kokeillaan. Kokeillaan. Leikataanhan sitä joka paikasta muualtakin. Poliisista ja terveydenhuollosta ja koulusta ja mikään ei vaikuta mihinkään. Kaikki kääntyy parempaan, vaan kokeillaan. Lukko ylivoimalla vastaan kettu. Varsin lyö. No eihän se kyllä sisältöön vaikuttanut tämäkään leikkaus.